No niin, morjesta, morjesta. No niin, tänään jatketaan taas tämän 60 Seconds Challengein parissa. Ja tänään on vuorossa tällaiset kotimaista lihapastejaa. Näin. Niin, sen takia rupesin tekemään näitä 60 Seconds Challengeja, että ei tulisi niin paljon kaloreita kerralla, mutta tämä näistäkin kertyy, jos näitä vetäisiä tämmöisen jonkun 5 tai jotain, kun näissä on jotain 130 kaloria per kilokaloria per nappi. Jes, minuutti aikaa ja niin monta kuin kerkee. Onkohan nää lämpiä? On ne varmaan ihan sopivia. Tää irrostelee taas, jos ne on tarttunut toisessa kiinni lähtee. No, jebujee, aika alkaa nyt. Montakohan siinä meni? En niin pysynyt laskussa ehkä joku 7-8, varmaan 8. Mut sehän tarkistetaan. Huhhuh. Olipas hyvää. Suupielessä sitä varmaan vielä vähän on. Oi oi. Mut joo. Tämmönen haaste tällä kertaa. Ja kyllähän sit taas kaloreita tuli mukavasti. Mutta jees. Seuraavaksi on tulossa muistaakseni Mattilan Miikan toivomaa lasagne-haastetta, niin pysykäähän mukana ja tilatkaahan kanavaa ja jakakaa ja kertokaa kaverille. Se on moro!